Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon Story Cyberusurettu Hakkerisu Memory Pari. Minun nimeni on Rimpula, ja tässä on Myre. Joo, just niin, oot ihan oikeassa. Mennä digitaalimaailmaa, Train Chukplassa koulun level ykkösessä. Koulun level ykköseen me menemme siis, selvä. Jatketaan meidän sekailuamme läpi, halki, happi, halli, valpi, dupi, dupi. Niin, kyllä. Näin on. Näin asiat täytyy olla. Suuntamaamme ei ole digilabra, me juuri tulimme sieltä. Me menemme tänne. Koululevel 1. Tän. Olemmeko me nyt oikeassa paikassa? Vai oliko se Undercallalle? En tiedä. Katsotaanpas vielä. Tai niin, joo, meillä ei ole tapausta. Ehkä me saadaan tätä tapaus. Terve. Kita! Kira, kira, olet! Koko da jo! Watashi, kono atari ni okkochita jo! Minä kaaduin tänne jonnekin! Anteeksi, mitä? Soo nano. Olen varma siitä. Niin sä putosit tänne. Joo, setsuzokubu rasuki mono wa miitara noin. Minä näin mitään tutkki jotain, mutta tiedät, että tämä on oikea paikka. Setsuzokubu fuante sugite. Joo, näyttää siltä, että yhteys on noin liian epäilyt jotain varma, eikö hä? Minä yritän stabilisoida valueita. Selvä. Tämä tuli selväksi. Ooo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 o
mikään. Mä tässä ikään kuin kutsutaan hänää. Tuosta minä putoisin ne kliipprrr. Se toimii. Näyttäisin tätä linkki. Materiaalilla on aktivoitunut. Tuo jättänu, Eriko? Miten sinä pystyt siihen, Eriko? Suojelupaperit ottavat melkoisia juttuja materiaalille, että minä vartin yhdistän niitä. Backdoor avakeru noto niitä järikatakana. Se oli ihan niin kuin avaistaan kaove. Kone anaa uskotte. Digital worldani mo. Sinä pääset digitaalimaailmaan tästä rajasta. Internetworkin liioste. Myriäri kosiakeke. Minä käytän internetverkkiä, jotta minä voisin pakottaa se auki, joten se on mahdotonta. Eikä se eikä ole edes varmuutta, että se vie meidät materiaalilla. No voi räähmä käpällä. Mutta tämä metodi se on, sitä voi improvata. Jonain päivänä se vie meidät digitaalimaailmaan. Tanta? Ihan oikeasti? Kyllä. Näin on. Okei, okay, se on tässä nyt sitten. Kun me hyökätään internetin verkki, meidän täytyy jotain internetin napata. Minä haksaan sen ja sitten minä... Rakennukudo kontrolli ruuttia. Minä luottaa siihen. Demo, minä haluan pelastaa siitä osin. Kyllä minä sen tiedän. Mutta sinä et ole nyt siihen vielä valmis. Mitä? Tämä on erittäin vaarallinen tehtävä. Jotain hirveitä asioita voisi tapahtumaa. Hirvittäviä asioita! Minä luulen, että sinä olet ainut, ja minä voin laittaa tässä tehtävässä, mutta nyt meillä on vain rimpula. Makasete, Erika! Jätä se minulle, Erika! Minä olen Hakseri Digimon, tulevaisuuden mannerli! Minä osaan tän! No siis. En tiedä, mitä tapahtuu, kun me mennään internetin varten. Siksi minun täytyy jättää hänet taakse. Vormuni ei voi luottaa tämmöisissä asioissa, ja kun hän on vielä nyt kömpelätyn. Mutta totta, että minä haluan joukon suojelemaan sisäkäytiä. Joo, minäpä vartioin sitten. Ato on joroshiku ne. Minä luotasin. Tajuri ni shiteru kara. Ai saakeli.
じゃなかった。sinä et minua petä, Varma. Vanguardo. Vannoa, pitäisikö minun sanoa, että vannoa, mikä ikinä se oliko? Pavel da joo, Erika! Vanguard! Sä voit luottaa minuun! Sassuku jonde kurelu. Tämä on hieno juttu. Erika on jäppäri näkemään minut Vanguardina. Hakkaritti tekee minun kaikki. Tukkara tema kappaitikin. Tulisi vuotta hiopia takaisin. Voi Varmon raukkaa. Ois pitänyt jättää sille Rikimoneen kaveriksi. Toivottavasti Varmon on kunnossa. Kuuletko mitä hän huusi kun me lähdimme? Ehkä hänen jättämisen se oli virhe. No siis... Tämä on Eternin networkki. Meidän avatar-resensaatiot ovat samoja kuin edellisissä. Joo. Loistava ajatus! Herä tässä! Minä käytän hyödykseni tämän hetken ja haksauksen. Selvä homma! Antaa palaa! Tuu tänne sanomaan sun asiat! Rippin netti. Puti meni. Turpaan saat nyt ja aina. Turpaan saat aini. Seksi Seppo istu Sepotala. Axela Rosenberg, minä olen sun Royal Knightin poika. Sinä näytit ihan Royal Knightin. Minä olen Royal Knightin poika ja tuleva Royal Knight. No mut sinä olet jo kallat mun. Minä! Sinä olet supermies. Kiitoksia oikein kuvasta. Minä en ole mies, minä olen poika. Okay. Maija vilkku maa istuu totalaa. Etsä asiassa mä en oo muistanut ehkä vaihtaa kaikkia taitoja näitä digimoneita, enkä edes varusteita, mutta no joo. Mä nakkasin tiimin koko, et joo siinä on hyvä tiimi, let's go. Mä unohdin säädellä vielä erikseen sen näiden asioiden kanssa. Mutta ei se haittaa, kyllä se siitä, annetaan turpa sauna. Lightning Towers! Dataa konversoidaan. Hyökkäys nostettu, intti laskettu, valmiina täystuho. Puolustukseen penetroiva extra strong fire attack. Hyrule Masquerado! No mitä? Vulcan Crusher! Kestävä ompi kaveri tämä täytyy myöntää, voihan jäämä. Vaihdetaan vähän näitä digimoneja, kun mie en muistanut vaihtaa niitä taitoja. Spagetti! Spagetti! Pop. Eroide Terminado! Kuole! Tällä lailla kun sinä tervetuloitat Pikku Pentin. Pikku Pentti näyttää sinulle voiman suuren. Voiman suuren. Anteeksi mulla ei ole. Okei, mä en laula enää ikinä. Hyvä homma, se on oikein hyvä juttu. Piippolan vaarilla oli talo. Usko pois! Usko pois. Täytyy uskoa tämä. Usko pois. Usko pois. Darkness the zone! Ouch! Okei. Joo, se on hyvä!
Elikkä tämä on ihan äärettömän hyvä, tämä pikkupentti, semmosia vastaan, jolla on vähän enkkaa, mutta äärettömän hyvää. Hyvät resistanssit, niin tota noin. Joo, niinhän se on, kyllä. Eipä meidän tarvinnutkaan tehdä hirveitä säätöjä ennen. Yoshi. Kore de watashitachi wa Niita ga mazai iitai wa okuru joufou ni natta yo. Joo, joo, materiitteri hommia, joo. Semmosia materiitteritä, what the fuck? Mene sinä hiiteen siitä. Ne? Katso, Hitteri ei ole kiinnostunut meistä. Et me minä voida mennä lähelle materiitteriä. Mutta se ei toimi kaikki Hittereihin. Jotkut voivat hyökätä meidän kiittymään, että sinä varuillasi. Selvä homma. Olemme nyt virallisesti Hittereitä. Anteeksi, mitä? Mitä? Se kutsuu minua! Onko se ihmisen mentaalista dataa? Ehkäpä. Siltä normaali ihmisen mentaalinen data kuulostaa tästä tuollaista niinku. Ihan sama. Mutta minä en tiedä missä on siitä sen data. Onneksi minä toi tämä jäpä meidänkaan. Se on Ankylomon. Muistatko? Se on Chitosen partneri Digimon. Digimon kumppari. Toivon, että hän voisi... hän voisi kutsua Chitosen mentaalista dataa. Hän tietää Chitosen informaatio paremmin kuin kukaan meistä. Mutta hän löytää sen. Me etsimme Chitosen ja tiedätkö sinne, missä hän on? Oku. Mitä siltä teillä siellä? Let's go, pizza boomer, joo! Oi minua hupsua! Oi minua hupsua! Selvä homma! Me menemme sitten sinne, mutta ensin vilkastaa ihan pikaisesti täältä jotain. Laitetaan vaikka masterdiskejä näille. Kun minä olen laiska ja mä en osaa päättää mitä mä laitan, niin mä laitan masterdiskejä. Se on sellainen hyvä juttu. Näitä on farmilta kerääntynyt ihan hitosti. Mä olen yrittänyt saada niitä treeninkitavaroita, mutta sen sijaan mua on kajasunut masterdiskejä, joten mun käytää masterdiskejä. Muasta disco. Masterdisco, ootko sinäkin ollut masterdiskossa? Oletko sinä mestaridiskottajaa? Tämä on mielenkiintoista. Jokaisella meistä on omat masteridiskotuksensa. Miltä sinun masteridiskotuksesi vaikuttaapi? Vaikuttaako se erittäin mielenkiintoiselta? Tämäpä mukava kuulla. Jokaisella meistä on kädessämme 7 isoa veistä. Usko pois! Poista uis! Usko pois! Poisto! Poistomyynti! Haha! Mulla ei ongelma. Mulla ei ole! Ei ole ongelma! Ei ole ongelma! Usko pois! Usko pois! Usko poistu heti, usko poistu, usko poistui heti paikalta, hahaha, mulla ei ole ongelmia, joo, noin, se on normaalia puhetta, mitä tehdään, kun vaihdetaan skinnejä ja evarusteja, kyllä, etkö sinä mukaan sanoa tuollaisia asioita, se on hyvä homma. No niin, sittenpä me tuhoamme tästä muutaman hassun jäpän, eihän me tässä tarvita muuta kuin vaan eikö itse asiassa mä en tiedä. Jos näkisimme numeraalisesti heidän enkansa, niin tietäisimme, että pitääkö meidän tuota noin silleesti juuri noin silleesti. Laitaanko ton noin kombot täyteen seuraavaa taistelua varten? Patsi se taisi olla jo täynnä. En minä tiedä. En minä tiedä, sas! Darkness Donuha! Joo, okei. Tällähän me hakataan nämä minivihulliset ihan helposti. He eivät voi vastustaa meitä, koska meillä on maailman loppu meidän Digimonimaamma ja Mamumimimaamma. Tosiaankin varmaan tän pikkupentin mä vielä aion kehittää takaisin. Ehkä Chaos-Dramoniksi, mutta kyllä mä jonku Apokalimoni haluan tiimiin, mut pikkupentti ei ole, hän ei ole oikein Apokalimo-aineista. Mä pidän Apokalimonista, mutta siis niinku pikkupentti, et sille se on enemmän kuin dinosaurus. Et mä haluan, että se on lohikäymättä dinosaurus, joo, mä en nyt silleen. Koska pikkupentti on nimetty
Skyrimin lohikäärmeen mukaan, kun minä olin nimennyt. Mä nimesin sen joskus pikkupentiksi yhden lohikäärmeen tuossa Skyrimissä, vaikka sinä voitkaan niitä nimetä, niin sen vuoksi mä olin, toi on niinku pikkupentti täytyy olla niinku lohikäärme, tai edes dinosaurus. Et voisin mä sitten heittää takas Chaos Duramonia, keksi sit jostain muusta uuden Apokarimonin meille. Miksi sulla on näin pieni tekniikka täällä? Gelstorm 1, mitä? Anteeksi, mitä? Anteeksi, voisitko selittää? Etkö sinä voi selittää tätä meille? No sepä mielenkiintoista. Jokaisella meistä on 7 isoa lentävää veistä kädessä. Usko pois. Usko pois! Minä olen Pikku Pentti. Minä tapan kaikki. Se on joku. Näitä juustohöyliä häriittä. Onko se ihminen? Se on Ken Itsejoji! En voi uskoa sitä. Minä en ikinä ajatellut, että minä näkisin mitään normaalista mentaalista dataa tässä paikassa. Saksofoni! Juuko saksofonista? Ei, en minä ole hän. Minulla ei ole mitään tekemistä hänen kanssaan. Mitä sinä tarkoitat? Se on vähän vaikea selittää. No siis, kyllähän sinä tiedät. Miten te päädyitte tänne? No siis, ota mä juo kahvia ja mietin. Ahaa, ymmärtää. Sinä haksata itteri. Sinä olla valeasussa, jotta itteri informaatio olisi. Ja sitten sinä nettiworkiin tulit. Eikö se ole vähän sama asia kuin Naomi joutuisi zombiksi zombiapokalypsen aikaan? Minäpä en olisi ikinä uskonut, että joku tekee tämmöisiä temppuja. Kukaan ei ole ikinä päässyt tänne asti, paitsi minä. Miten sinä pystyt siihen? Se on melekosta prosessivoimaa, eikö niin? Teillä on jotain tekemistä Erenin kanssa. Mamma mia. Mitä sinä tiedät sen? Koska minä olen osa suurta jättiläisdatastruktuurirakennelmaa. Minä aina huomaan kaikki sellaiset niin kuin minä. Tunnistan omanlaiseni. Mutta minut on assimilille loittuduttu. Minun taitoni ovat erittäin rajoitetut. Mikä sinä on? Sinä voitte ajatella minut vartijana. Me suojelimme ihmisten mentaalista dataa, mitä itterit kiusaapi. Joten ne eivät valihingossakaan poista meitä tai jotain sellaista. Mentaalista datakaatia! Please, sinulta tuottaa meitä! Anna meille mennä sitoseen data takaisin! Me tultiin hakemaan sitoseen imaisemaan. Ole pahoillani, mutta minä en auta teitä voi. Kaikki mitä minä voida tehdä on suojella mentaalista dataa pysätäkseni siihen, ettei sitä poisteta. Kun mentaalinen data separatoitettiin kehosta, niin siitä tulee mahdotonta, että ne voisi yhdistää uudelleen. Ei ole mitään tapaa identifioida individuaa. Joo, mentaalisesta datameresta ei voi tällaisia erotella. Ja vaikka se olisikin, että löytyisi se, jota te itsitte, niin ei sitä voi yhdistää. Voisiko se olla Zetus? Digimon! Minä tunnen melkoisen yhdistyksen hänen ja Digimonin välillä. Ei ainoastaan ystävyyttä, mutta... Zetosin Digimon on erittäin rakas hänelle. Hän käyttää paljon aikaa huolloissa, huoltamisessa. Kyllä. Minä olin kuullut sellaisesta mutuaalisesta luottamuksesta. Tämä Digimon ottaa Zetosin takaisin. Oli suuri digitaalinen sihti, joka tapahtuu Tokiossa juuri nyt. Nyt kun Digimonit ovat ilmestyneet oikean maailman, ehkä tämä voi ottaa Zetosin mieleen hänen kehonsa. No siinä tapauksessa minä en laita vastaan. Ehkä networkissa oleminen niin pitkään on tehnyt minun ajattelutyylistäni erittäin
taipumattoman. Mm. Jos uskot, että se on mahdollista, niin ei, minä voi sinua pysäyttää. Mm. Olette riskeeranneet paljon, kun tulitte tänne. Ottakaa hänet vain. Yes. Onko sinulla Eden-syndrooma myös? Ah, Sosa. Kyllä. Minulla on ollut se erittäin pitkän aikaa. Minä olen pahoillani, että se on ihan ok. Minulla ei ole minkäänlaista yhteyttä partneri Digimoniin. Kun minulla oli keho, niin minä en edes tiedä, että Digimonit ovat olemassa. Hän voi olla ainut, joka voi pelastaa hänet nyt niin kuin tässä tapauksessa. On harvinaista, että on niin voimakas suhde Digimoni. Se on melekoinen, fyysinen, tuommoinen, joo. Minä hyväksyn minun kohtaloni, juuri niin kuin kaikki muutkin Edenin syndroomaan kärsineet. Lonkeroporno! Näyttää siltä, että he ovat huomanneet teidät ylimääräisinä objekteina, kun olette aksessoineet mentaalista dataa. Mitään ei voi tehdä nyt, en minä pysty tähän. Menkää ulos teiltä, häipykää! Me emme taistelema tällä... Vai lähdetäänkö? Me lähdemme taistelema. Apua! Auttakee! Hei! Se oli vitsi! Ei mitään nyt sellaisia! Apua! Auttakee minua! Minä olen pulassa! Eihän tämä pelastan sut, vaan mitä mä teen? Pelasta itsesi! Minä olen kunnossa! Minä selviän! Ei! Varmon! Mitä? Ei varmon ole täällä. Herkka! Sulje minun serverini! Nopeasti! Mä testan teihin! Ihan sama, tee se nyt! Okei, minä tee sen! Seuraavaksi minä jään kiinni, apua! Varmaan poista minunkin data, eli tee se vaan! Ei tarvinnutkaan. Se oli lähellä. Minähän melkein... Voi ei! Mitä sinä tulkee se? Hei, katsotaan! Mennään päästöjä! Voi! Me tehtiin se pelkä, minä tein sen! Minä olen mahtava haksalla Digimon! Oi kauhe! Makasi kosika! Älä huoli, Erika kunnossa! Hän pääsi pois Interenin luotaan! Minä suljen hänen memoriserverin! Normaalina ihmisenä se on pakotettu lokautti! Mitä? Minä en ole tehnyt sellaista ilmaa! Erittäin drastaattinen steppaus. Stepdance. Soo da ne. Me voimme reata kunnes me ollaan varmoja, että Erika turvassa. Mennään takaisin ja nopeasti. Selvä homma. Vai olette te sitä mieltä? Ethän sä ole unohtanut minua. Ethän sä ole unohtanut minua. Erika, oletko siellä kunnossa? Erika? Erika? Dare? No! Who are you? Kuka sinä olet? Tarette! Nani itterän? Mitä sinä tarkoitat, Erika? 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 Sore? Onko se minun nimeni? Oletko sinä? Kimi? Musi-janai? Minä en ole etäkään, minä olen Digimon! Shikkari shite jo, Erika! Hei, koko äitsi, minä olen varmun! Sinä olet Erika! Erika, desho? Erika! Voihan hiivotti! Osaka? Onkohan menettänyt muistinsa? No siis... Näette siltä, että... Vapari pituilla takaisin huomenna. Makasiko sika? Ja olen pahoillani. Me emme tiedä paljon hänen tilanteestaan. Vaikka ne kuolleet se aiheutti, kun hän linkitti serveriin ja sitten se rikottiin shutdownilla, niin se aiheutti tämän Erikan
Huolto on erityinen. Meidän täytyy olla erittäin valmiina ja... joo, se vie aikansa. Me teemme kaikkemme hänen puolesta. Oi ei! Emme mua tehdä paljoa. Tällä saakun on minä taivaasin, että strutsi olisi täällä. Te olette täällä myös. Itse asiassa minä olen se, joka loi tämän basiikkiteorian hänen hoitonsa takana. Juuri niin. Minä tulin tänne basisilla teorialla. Se on tekemisissä hänen aktuaalisen hoitonsa kanssa. Minä kuulin, että on epätavallista vahinkoa sattunut. Tohtori kutsui minut ottamaan vähän tutunut katselmusta tähän asiaan. Kerro kaikki minulle. Niinkö se tapahtui? Hänen desiperoittanut minun paperia ja sai sitten direktiaksessia ja äiti itse. Oi ihmeellistä, minä en ikinä voi olla ymmärtämättä, eikö siis hän, eikö? Joo, aivan ihana ihmistys, eikö mitään? Joo, on nuoriso kyllä, tekevä porukka. Oi. Vaikka tämä onkin vaikea tilanne, niin se on erittäin hyvä tapa ottaa yhteistä materiaalia. Mutta hän aliarvioi itteni. Ja tämä on tapa, tulos. Niin. Jotta saat fundamentaalista ymmärrystä itereihin, sinun täytyy muuttaa sinun perspektiivisi. Esimerkiksi kuvittelemalla, että sinä olet itteri. Se on täydellinen lähestymistapa, vaikka sanokin itse. Katsotaanpas asiata. Ihan sama! Voitko sinä tuoda Erikan muistit takas? Totta kai se on mahdollista. Hänellä on tällainen backup-laite hänen muistiserverillään. Vaikka likki menisikin rikki, niin laite pelastaa kaikki hänen muistinsa. Juuri ennen shutdownia. Siellä on sellainen ohjelma, joka tekee linkin ja bla bla bla. Jos voit aktivoida sen, niin hänen muistinsa palautuu. Ahaa! Mutta se ei ole helppoa, no. Jotta saatte sinne yhteyttä, niin teidän täytyy käyttää tiimiä, jossa on erittäin korkeasti koulutetut insinöörit. Sitten mä täytyy ottaa strutsia ylpeä kuin mahdollista. Siinä tapauksessa on toinenkin tie. Te voitte hyökätä Severille, vaan välittömästi Edenistä ja aktivoida backupin. Mitä liikomaan, ette normaalisti omistaja, vain Erika, pystyy menemään sinne memory-serverille, mutta sinä olet Hormon, eikö niin? Minä uskoisin, että sinulla ja Erikalla on yhteiset muistot. Sinun muistosi, niihin ei vaikuttanut meidän muistiserverin sulkeutuminen. Olet ainut backup Erikan muistolla. Sinä olet niinku toinen backup Erikan muistolla. Minä olen backup Erikan muistolla! Joo, sinä voit ottaa sinne vähän niinku yhteyttä ja niinku olisit hän. Oho. Minä en ymmärrä, eikö siis enää syytä, miksi se ei olisi tapaus. Juuri niin, olet aivan oikeassa. Totta kai serverissä on erittäin tiukat turvatoimet, jotta sinne ei tunkeutujia menisi. En usko, että eikö siis et voi luvata, että pääsette takaisin sieltä. Minä täytyy yrittää. Sinä tulet, eikö niin? Kyllä. Ottakaa minun paperi memoriservereissä. Kokeikaa se ennen kuin yritätte ottaa yhteyttä. Olkaa hyvä. Kiitos! Olet tervetty paljon Erikan vuoksi! En oikeastaan yhtään mitään. Minun paperini jäävät sen enempää kuin illustroivat teoria. Valitettavasti hänen hoitonsa hänen taudilleen. Sitä ei löydy tästä maailmasta. Vais niin. Jos haluatte minun henkilökohtaisen mielipiteen, niin en usko, että te voitte
että teidän kannattaa palauttaa hänen muistu. Mitään. Miksi? Tämä on kohtalo. Aina kun minä selitän, tämä maailma muuttuu erittäin suuresti, erinomaisen valtavasti. Suuri tapahtuma aiheuttaa tämän maailman... Hirveä juttu. Se aiheutti suuren majorin digitaalisistin maailmassa ja... Joo. Selvä homma. Vaikka ette tekisi mitään. Suru katoaa täysin. Minä teen maailman uudelleen. Kun minä olen tehnyt sen, niin kaikki suru on poissa. Ja konsepti sitä ei vain enää ole olemassa. Suru, joka aiheutti Erika Mishimaan bla bla bla, niin se katoaa. Mitä? En usko, että te ymmärrätte mistään mitään. Ei minäkään ole täysin varma, että mitä tapahtuu, kun maailma on uudelleen kirjoitettu. Mutta simpelisti laittain, kun minun suunnitelmani toteutuu, kaikki mitä olet tehnyt, kaikki mitä sinä ikinä voisit tulla tekemään, ne on täysin mitätöntä. En mitään. Se on melkein tullut. Maailma muuttuu, niin minäkin oppaiksi kakkapökylän kakkasin. Mikä on järki tässä tällaisessa kärsivissä muistoissa? Antakaa ne nukua rauhassa. Unohdetaan kaikki suru. Koita jo suojelun päättä. Ensin sä autat meitä ja sit sä oot sinne, että joo, eihän mie nyt oikeasti halua auttaa teitä. Ihan samaa. Mitä, silti kun haluatte herättää hänet? No siis, kyllä. Ja sinut täytyy ilmeisesti pieksi. Erika ei tahdo tuommoista sakkeli. Niin minäkin ajattelen. Erika muistat olet sisälle. Minä kuulen hänen äänensä. Minä en aina hänelle tapahtua tällaista. Minä haluan palata Hudinen Rutsille. Vaikka kaikki olisi tyhjät täällä, niin minä haluan tehdä kaikkeni. Niin Erika sanoisi. Jaa, vai niin, ymmärrän. Ja sinulla on sama mielipide, eikö niin? Kyllä. No, ihmisen egoa ei tota noin päihitä mikään. Joo, sehän minuakin ajaa eteenpäin toimissa. Jos olette tehneet mielenne, päättäneet siis mielenne, niin minä toivotan teille onnea. Tässä on serverin urli. Sinä sait memori serverin urli. Hän on nyt teidän käsissänne. Selvä homma. Selvä homma. Vai olette te sitä mieltä? Miksi juosta, kun kaikki on mitätöntä? Jotain asioita minä en ikinä voi ymmärtää. Tai ehkä se on ihmisen luontoa. Nyt on tullut aika minun mennä. On tullut aika pistää minun toiveni toteen. Ja sit se jää auto alle ja kuolee. Haluan jotain. Kysymys! Mikä pitää moni erityisliike generu enemmän kuin yksi megavoltti elektrisiittiä? Ennestä me puhutaan betamonista. Varmaan electric shock, en minä tiedä. Electric shock! Arvilla ole semmonen homma, tuu katon makuun. Tuu tarkastelemaan ja tyrkistelemään vähän lähempää. Niin, täällä on meidän ekonen homma. Anteeks! Ja mitä sulla edes aloin, niin syö minua sisältä päin. Nyt täytyy tehdä jotain, ei ajatella. Minä pelastamaan Erikaa. Sä et oo koira. La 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 la. Anteeksi, mulla ei oo ongelmi. Harry Ferdinandsi, it's a dinosaur. Jesus Christ, what the fuck. Holy fucking shit, it's a dinosaur. Jesus Christ, what the fuck. Turpa kiinni, Mirei. Saakeli, sinä ei tiedä mistään mitään muutenkaan. Mutta ei liiassa kiinni.
La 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 la. La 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 la. Anteeksi, mulla ei. Ei ole ongelma. Sinä voit mennä muistialueelle, mene sinne siis. Teletappitalo! Tervetuloa Teletappitaloon, täällä on mukavata. Meillä on täällä kaikenlaista tavaraa, tulee ostelemaan. Tule ihmeessä katsomaan meidän valikoimaamme. Ja meillä on alennuksessa tällaista ja tällaista. Tämä on Erika Muisti, Serri! Luonnollisen suojelu antoi meille, että se on terminaali. No mikä nyt on hähä? Mä tiedän, että se pitää sanoa suojelun nimiä. Voitko meillä oikeasti kolotta Erika Muisti? Mitäkö näille muistinsa on konfusioinut minun kanssani? Minä tiedän enää, mitä me ollaan. Mitkä on mitäkin muistoja? Ei. Meidän täytyy palauttaa hänen muistinsa. Olet oikeasta. Minä uskon, että Erika nähdi sen. Let's go, pitkä puhuria. Minä tiedän millästä serverillä, mutta olen varmillasi. Selvä homma. Asiahan on sitten sillä selvä. Senioriita! Hyvää päivää, minä painan nappia. Ilmeisesti. Erikan muisto. Muisti. Watashi. Hänen muistinsa on animea. Sisällään mun on animea vai? Sitä katsellessaan. Joo vai? Mitä ihmettä? Hyvin kummallinen kenttä. Olemme saapuneet ihmeiden maailmaan. Emme voi ainakaan tallentaa tässä kohtaa, selvä. No en ois halunnutkaan saakeli. Let's go, pizza boomer yo. Makasi kosiko. Hyvää päivää! Erika? Erika? Makasi kosika! Mitä? Sinäkö näet Eirenissä ja oikeassa maailmassa tän? Mikä se on? No siis... Oh! Kuka? Katteni! Haitte! Saakeli turpaa, tulee tasukka lähtee. Imano wa Erika no kiyoku da. Oli Erika muisti. Mitä? Hora, omoite nai? Muistatko? Etkö sinä muista jotain samalla sata pakkuukoo? Juu serverillä. Juu sokkori no data tai ni fureru koto de. Koskettamalla kehoa sinä katsoa juusta höllään. Kiyoku no data tai tsuran kanoninansa. Kore wa tabun. Se on jotain samanlaista. Juu no bawai wa. Mutta juusta höllä kanssa se oli väärä muistia, me teki digimu kun kontrolloi häntä. Ehkä se on virtuaalinen AI, joka teki niitä Kamishiro insideriutskia. Se on hyvin mahdollista. Manuaalin mukaan, joka soidaan atemeille. Kun me ekstraktoidaan muistia serverilta, Erika voi tajana sitä vuorostaan. Musta katsoa! Mitä erityinen progressi kikkaa sisään ja aiheuttaa outoja aikajuttuja. Se tekee sen mahdottomaksi ekstraktaa informaatiota täysin, mutta... Jaa! Tehdäkseni muisti toimimaan oikein? Mä tehty strukturoita ja aktiivitoimia paras pumpa ja mikasnismus. Tämä virtuaalinen AI on oikein joka ongelma. Ja se on artifiktiaalinen sun representaatio Erika mielessä. Selvä. Kiitos tästä. Kyllä ymmärsi täydellisesti kaiken mitä sanoit. Sinä et ymmärtänyt mitään. No siis... No yksinkertaisesti se on mieli, joka regulaattaa Erikan muistia. Minä en tiedä, miksi sinä näet sen oikeassa maailmassa. Ehkä siinä on jotain tekemistä digitaalisen shiftin kanssa. Ei no siis, se on täysin mahdollista. Tomokaku,
Sakie susumo. Ole mitä oli. Jatketaan no, matka. Erika no kiyoku o turimodasu. Erika muistin, se on meidän tärkein tehtävä. Let's go. Pizza boomeri au. Hyvä on. Hyvä on. Minä teen sen. Watashi, watashi, waka. Watashi wa. Watashi wa seksi se. Mikä se on? Oh, meistä muuttuu egyptiläisiä. Kuinka minusta muuttui Mooses? Erika, sinun mielesi on kummallinen paikka. Tämä se on! Mä täytyy jaksin saada pääkaapin muistin täältä! Odota, minä kokeilen! Me teimme sen! Nyt me voidaan restaurata Erikan linkin serverille! Katsois kun kaavaa kartetit, et saa samaa mieltä! Mietitäänpäs elämän tarkoitusta. Mitä? Syvempi alue, että sen tätä paikkaa, missä muistuttavat, niin liittyy. Eikö siis tälle ei ole mitään väsiä, niitä en mä tiedä. Älä koske siihen! Minähän koske. Digitaalimaailmassa on joki, jossa datapartikkeleet ja rakkeellisia liikkaa. Jaa. Aha. Mitä? Se on VD-sattu. Ehkä siellä on jonkinlainen näkemysrestriktio. No saakeli, minä halusin nähdä. Voi jumala. Älä mene lähimmässä. Mitä? Tämä on rajoitettu aluetta. Tuot muistoja, joita Erika ja Erika ei tietävän. Dakara mitä dame? Sä et saa katsoa. Sinä et saa katsoa niitä. Kaikilla on muistoja, että niitä pitää salaisuuteja. No hyvä on sitten. Katsotaanpaas! Hei, minä sanon tei! Minä pidän hänen salaisuuden turvassa! Jos sinä pyrkistätkin, niin minusta tulee erittäin vihainen. Okei. Sokka! Takaisin Erikan luo. Toivottavasti hän on herännyt. Minusta tuntuu, että minä olen kurkistanut Vormonin pimeyden puolelle. Tuolla varuilla. Oho, mutta minä olen yllättynyt. Miksi hän ei ole kenenkään tietämään, että mistä me puhuttiin digitaalimaailmasta? No siis. Terve. Erika. Erika. Tiedätkö sinä kuka minä olen? Varmaan. Jukatta. Muistisi tuli takaisin. Muistatko sinä Rimpula? Kuka saakeli on Rimpula? No joo. Nonni. Kiitos kaikesta. Missä on sitoase? Sodata! Minä en ollut kiireellä, minä unohdin hänet! Minä digimot sitoaselle!
Mitä hän on? Mene ja kysy. Sinä olet siis Erikan ystävä. Etkö olekin? Mitä? Tiedätkö sinä missä hänen veljensä on? Hän on ainut perhe. Minun täytyy ottaa yötä tehdä niin pian kuin mahdollista. Erikan tilanne ei näytä hyvältä. Anna kun minä kerron sinulle jos löydät. Eikö kerro jos löydät hänet? Joo. Mitä? Anteeksi, mitä? Tallennetaanko? Kyllä, kiitos. Voisin oikein mielelläni tallentaa. Olemme onnistuneet tallentaneet pelin. Epilin. Sitokaa se äkkiä, ennen kuin se karkkaa. Sitose! Hei! Sitose, okaeli! Tervetuloa takaisin, Sitose. Ihattaa! Se toimi! Oi, sinä todella tulit minuun. Itse mä unohdin Sitosen ääni. Erika, sinä lupasit, että siinä meille takasi sänky, kun näet ne naama. Sitose, okay. Tuntuu, että tunne, jonka minä olin pistänyt kaiken aikaa tästä, niin ongelma. Oho, ei. Strutsi tappaa minut, kun hän löytää ja saa selville. Missä hän on, by the way? No siis. Jotain tapahtui. Kerro minullekin. Sito se tahto tietää. Voi voi, tämmöseenko asia sitä pitää piherätä. Minä valmistin Endesyndrooma Andersirossa. Strutsi käytti mysteeristä Digimonia saksofonia vastaan. Digimonit ilmestyvät Tokioon, koska joku luunnitelma neiti Riesalta ja nytten sitten Strutsi juoksee toisen Digimonin kanssa. Kaiken tämän lisäksi hän meni Feen perään ja tuhosi Hoodie. Tiedätkö, kuinka hullulta se kuulostaa? No siis... Uso ja naino! Et voi olla tosissasi! Erika oli paljon parempi, kun näki naamasi. Hän nukahti välittömästi. Sinä olet Warbon. Se, minkä Erika löysi koulunista. Digimon oikeassa maailmassa. Tapahtuuko tämä todella? Kyllä, Strutsi. Digimon kaikki on totta. Come on, tää ei oo kivaa yhtä. Niin paljon on tapahtunut. Minun olisi pitänyt olla hänen tukenansa. Erika oli varma, että sinä voisit pysäyttää Strutsin. Siksi me haluttiin pelastaa sinua. Emme voi pysäyttää häntä, mutta hän on varma, että... Kyllä hän kuuntelee sinua. Strutsi kuuntelee. En usko, että se on ihan niinkään yksinkertaista. Minä en voinut mitenkään päästä läpi hänen Under Zerossa. Ei ole mitään keinoa, että hän kuuntelisi minua. Älä ole ihan negatiivinen, sä olet vielä älykevä! Katsopas kuka on herännyt! Fei! Tohtorit sanovat, että se on ihme. Ettei ikinä nähnyt kenenkään parantua edellisen. Juko on onnellinen. Ansana. Mutta mitä sinä teit sen? No siis... Ripple kertoi minulle, että mitä Strutsi teki ja miten sinä suojelit Erikaa. Anteeksi kaikesta tästä. Erikaa siellä. Ja kuoli kaikesta. Joo, missä on? En olisi ikinä uskonut, että minä kuulen sinun sanoma noin. Tai silti on tehty pitsata sinun johtajasi. Ja kuulet, että hän luoksentelee ympäri tukiin, jota hän täytyy pysättää. No siis... Meidän hakkerit ei voi hiljata häntä.
Ja minä en ole vielä parantunut. Sinun täytyy pitää huoli hänestä. No siis... Mutta minä... Näytä siltä, että se riippuu sinusta, riippuu. Hän ei voi mennä mihinkään. Minä tulen myös, minä täytyy yrittää. Minä täytyy tänu päästä Strutsista läpi, kun itse se voi paremmin. Anteeksi, minun täytyy jättää Strutsi teille. Selvä homma. Selvä homma. Mennään suorittamaan tehtävää. Oi, hän on juoksenut ympäri tuolella kaiken aikaa meidän vuoksi. Joo, hän on hyvä polu. Sinunkin täytyy ryhdistäytyä. Oho, oi ei, hän on oikeus. Strutsi ja minä molemmat. Minä yritän muistaa, mikä minun ääneni oli. Tämä ei ole aika vielä, mennä alas ja nukkua. Jätä on another side chapter 16, Vanquished boy. My boy. Oliko Zito se kunnossa? No, mahdollisesti. Mahdollisesti asia on näin. Sinäkö aiot katsoa Strutsia nyt? Okei. Minä en voi liikkua vielä, joten tee mitä ikinä pystyt, please. Selvä homma. Mitä nyt? Makasiko itse asiassa sika? Sinä näet virtuaalisen aihe minun muistiserverillä. Ja oikeassa maailmassa vielä. Joo. Outoja asioita tapahtunut siitä asti, kun minut portat... Minä portasin muistoni ennen, niin... Minä muistan paikkoja, joissa minä en ole ikinä ollut. Minulla on unia, kuvat selennon paikkoja, joita minä en ole nähnyt. Ehkä minun muistoni ovat alkaneet leviämään kyberavaruutta ja vaeltelee ympäriinsä. No siis... Ja tarkoitatte se, mitä sinä näit, niin... Se saattoi olla tavallaan niin kuin minä. Kato, mitä tapahtuu Tokiossa. Tämä linja virtuaalisen ja oikean maailman välillä niin on erittäin sumea. Mikä ikinä minä olenkaan alusta asti, niin... Joo, se menettää klariittiäkö tähän? Joo. Minun kehoni voi olla tässä maailmassa, mutta muistoni ovat digitalisoituneet. Mitä minä tunnen nyt? Minun muistini kaikki kanssa se on osa datayhdistelmää. Unelma, jota data. Uni, jota data näyttää minulle. Minä luulen, että oikea minä ei ole enää sen olemassa ja oikeassa maailmassa enää. No siis... Ne tarkoittaa, että oikea minä, voi minä, kun minä, mikä on minä oikea? Oikea maailma edeni täällä, Voi että, oivin epäselvää. Vähän niinku, perhosuuni. Oletko sinä perhonen? Sinä olet siis perhonen. Sitäkö yrität kertoa? Ehkäpä. Sehän olisi mukavata. No siis... Ei, ymmärrän. Minä tiedän mihin minä menen. Eiköhän? Tässä minä seison. Mutta joskus minä olin niin huolissani. No siis... Sais... En ole sekannut hetkeä juttuja. Ehkä minun pitäisi tsekata. Mutta ennen kuin me tsekkaamme, niin me katsomme mitä postia meillä on täällä. Ihmiset menee paikoille, kun sinä kouluksi. Joo, se on siisti juttu. Mikä Digimon yläksillä ei ole shipiä? Puidakku King Numemonilla. Mutta ennen kuin me edes katsomme seuraava tapausta, niin me päätämme tämän jakson tähän niin justiinsa. Näiden sitten seuraavassa jaksossa. Katsotaan ensin mitä näillä asiaa. Sitä ei ole. Sitä on se hyvä. Jää täytyy vierikko. Nyt jos vain Strutsi tulisi takas, kudi olisi takas normaali. Joo, eiköhän me sitten lähdetään varmaankin Strutsin perään seuraavassa jaksossa. Mitä ihmettä täällä selitetään? Kivike otti tauon, mutta hän on tullut taaka. Putsi, mitä mä selitän?
Ei oo mitään uudekaan, aina uudes laulu. Mitä? Joo, se on hieno juttu. Minä olen pahoilla liisistä, älä paljon parempi nyt. Joo, mitä? Kuka sinä olet? Mene pois. Jätä mun rauha! Okei, no niin, kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Minä olin Rimpulla ja tuossa on Vormo ja Eerika ja Meerika ja Ormo. Se on moikkelis, moi.